Tänään tehdään tästä vanhasta 7-vaihteisesta sähköavusteinen. Niin morjesta. En ole laskenut, että montako kertaa vuosien varrella multa on kyselty, että minkälainen homma on jokin jälkiasennussarja pyörään laittaa ja tehdä näin perinteisestä pyörästä sähköpyörä, mutta lukuisia kertoja kuitenkin. Ja nyt kun Jose-Poveri otti mun yhteyttä, että haluatko kokeilla, niin mä ajattelin, että no miksipä ei, tuleehan sekin sitten nähtyä ja samalla näytettyä teillekin. Eli tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jose-Poverin kanssa, joka nyt tässä omalla alueellaan on jo aika perinteikäs firma, eli toistakymmentä vuotta Euroopan markkinoillakin toiminut sähköpyörän muunnossarjoja ja akkuja siis valmistaa Kiinassa. Mutta niin kuin postitusmielessä niin on aika kätevä systeemi heillä, eli tämä paketti tuli mulle Saksasta, jolloin niin kuin kuluttajan ei tarvitse sitten vuntsia tullausasioita eikä niistä tulevia mahdollisia lisäkuluja. Potilaana meillä on siis tämmöinen vanha 7-vaihteinen niin sanottu naisten pyörä, joka pojalla on ollut tuo opiskelupaikkakunnalla. Ja tästä onkin hyvä lähteä lähestyyn sitä, että jos sä tämmöistä projektia meinaat, niin mitä sun pitää niin kuin ensinnä ottaa selvää ennen kuin lähdet mitään tilailemaan. Nimittäin vaihtoehtoja on paljon. Tuo Jose-Poverin sivuillakin, johon laitan linkin tuohon videon kuvauksetestiin, niin löytyy etunapamoottoria, löytyy takanapamoottoria, löytyy keskimoottoria, erinäköisellä akkuratkaisulla, onko se tarakalla, onko se viistoputkessa. Ja löytyy myös settejä ilman akkua, eli kannattaa olla tarkkana siinä, kun tilailee, että varmasti tilaa semmoisen satsin, mikä sitten sopii siihen sun pyörässä. No, tämän pyörän tapauksessa, kun vaihteet on tuo takanavassa, niin takanapamoottori ei oikeastaan ole kyseeseen, koska en mä nyt sitä ole tässä lähtemässä muuttamaan tuota voimansiirtoratkaisua. Keskimoottori teoriassa sopisi, siinähän vaihdetaan tämä koko keskiösysteemi, mutta kun se pitäisi istuttaa tähän runkoon, ja tässä on näin putin litistetty tämä runkoputki ja korkea, niin siinä saattaisi joutua niin kuin metallihommiin. Joten päädyin etunapamoottoriin, joka nyt on muutenkin, pitäisi olla niin kuin asennusmielessä kaikki helpoin näistä. Silti sun pitää selvittää esimerkiksi sitä haarukasta, että onko se oikein levyinen, minkä näköisellä akselilla se on, minkälaiset kammet on, että saadaan siihen jonkinnäköinen anturi, minkälaiset jarrut on, neste vai mekaaniset levyt vai vannenjarrut ja niin edespäin. Niin ja rengaskoko tietysti sitten tämmöisessä, missä tulee se koko kiekko uusi. Eli jos katsotaan mitä täällä laatikossa on, niin suurimman huomioon tietysti vie tämä uusi etukiekko, jossa on siis sitten se napamoottori. Täällä on käyttöohjetta, jonkinnäköinen tarvikeboksi, missä on piuhoja ja tällä tuli työkalukki mukana ulosvedintä myötä, aika hyvin. Ja uudet jarrukahvat muun muassa sitä varten, että moottorin veto katkeaa, kun jarrua painetaan. Sitten täällä lienee sitten se akkusysteemi. Tuossa jotain tavaratelineen hiluja ja uusi akku sitten ton tavaratelineen rakennelman sisällä. Mitäs meidän laturi varmaan tuo. Jep, ja ihan oikein näköisellä pistokkeellakin vielä. Eli sitten vaan lähdetään valmistelemaan pyörää asennosta varten poistamalla ensin tavaratelineen ja vanha tää etukiekko ja valaisin. Täällä on siis napadynamo, joka valaisinta ruokkii, mutta tuossa satsissa tulee mukana uusi valaisin, joka saa virtansa sitten sitä pyörän akulta. Ja saadaan myöskin kaupan päällisenä takavalo tähän pyörään, koska nyt tuolla on ollut vaan toi heijasti. Niin, tässä on nyt sitten tämä homman sydän eli se napamoottorillinen kiekko, jossa ensinnäkin on vannejarrulle jarrupinta, mutta on myöskin sitten tämä six-bolt-kiinnitys jarrulevylle, eli sopii molempiin. Yksi havainto, niin tässä ei ole siis vannen nauhaa, eli se täytyy ottaa joko tuossa vanhasta, kun rengasta asentaa, tai sitten mieluummin tietysti uusi vannen nauha, mutta se pitää olla, muuten sisärengas hajoaa noihin pinnan reikiin. Laitetaan tähän nastarenkaat, niin pitää sitten ne valtavat tehot paremmin. Se jäikin sanomatta, että tämä on siis 250-wattinen moottori, eli Suomen laillinen avustus lakkaa, kun polkeminen lakkaa. Eli tähän tulee anturi sitä varten. Ja peukukaasunappi tähän tulee, mutta jos oikein ymmärsin, niin se on lähinnä niin kuin kävelyavustimena toimii. Sieltä samaiselta sivustolta löytyy siis niitä
muunkinlaisia systeemeitä, eli kannattaa siinäkin mielessä olla varovainen tarkkana mitä tilaa. Sitten voidaan laittaa moottori pakalleen, eli pari huomioon. Pyörimissuunta on merkitty noodalla tuossa navassa, jotta sitten vetää eteenpäin. Ja näissä prikoissa, mitä on tällä akselilla, niin on tuommoinen iso olake tuossa alimmassa, joka jää siis haarukan sisäpuolelle, niin se täytyy katsoa tarkasti, että se menee tuohon haarukan koloon. Sen idea on siis siinä, että moottori ei lähde pyörimään, vaikka rengas pyörii. Eli johdot jää tänne oikealle puolelle haarukkaan ja tuonne hahloon. No niin, nyt se. Laitetaan seuraavaksi toi valasin, niin saadaan tää rämisevä lokari tähän samalla kiinnitettyä. Seuraavaksi katsotaan tuo jarrukahva homma, eli tässähän tulee uudet jarrukahvat, jotta moottorin veto sitten loppuu, kun jarrua painetaan. Eli täällä on tämmöinen sähköinen kytkin täällä kahvassa. Ja tämmöisen V-jarrun tapauksessa, mikä tässäkin on tuo etujarru, samoin kuin mekaanisen levyjarrun tapauksessa, niin tämähän on ihan ok ratkaisu. Sitten jos sulla on hydrauliset levyjarrut, niin täytyy siinä tilatessa huomata. Siihen tulee sitten vaan semmoinen sähköinen anturi, joka hoitaa tämän saman asian sitten sen sun oman jarrukahvan päälle. No tässä nyt sitten, kun on tuo takajarru on tuolla rumpumekanismilla, mikä on tuolla vaihdenavassa sisällä, niin tätä toista kahvaa nyt sitten ei vaan asenneta paikalleen. Mä tsekkasin vielä sen, että sen johdonpään voi jättää tyhjäksi, koska mekanismihan toimii silti oikein. Eli silloin kun jarrutetaan, niin ei poljeta, koska ne on noissa samoissa kammissa. Muistaa katsoa, että on oikea, tai siis tässä tapauksessa vasemmanpuoleinen kahva. Ja sitten peukkukaasu tuonne toiseen kahvaan. Sitten tämä näyttö, missä on nämä käyttökytkimet. Ja senpä takia mä ajattelin, että mä taidan vielä siirtää tuota jarrukahvaa vähän sisemmäksi, niin tämä tulisi siihen väliin, niin tämä olisi paremmin niin kuin peukalon ulottuvilla. Tämä kahvahan kyllä ylettyy, siitä ei ole ongelmaa. Tällä nyt roikkuu vielä näitä kaiken maailman johdonpäitä irrallaan, mutta ei olla nyt niistä vielä tässä vaiheessa huolissaan. Kytketään ne sitten vasta lopuksi, joka milloin toi tarakka akkukin siellä. Mutta tämä seuraava komponentti on potentiaalisesti ongelma joka tapauksessa teknisesti haastavin. Eli me joudutaan tuo kampi irrottaa tuosta, jotta me saadaan pujotettua tämä anturi siihen akselille. Ja tässä on ideana, että tämä niin kuin tunnistaa sen, koska poljin pyörii ja sitten välittää sen tiedon tuonne kontrollerille. Nämä sisäpinnalla olevat näköiset on selvästi tarkoitettu, että ne pureutus semmoiseen nelikanttikeskien koloihin, joten me on tälläkin kanavalla vaihdeltu. Mutta tässä pyörässä on vähän erinäköinen toi homma, että saa nähdä, joudutaanko me vähän temppuilemaan tämän kanssa. Mutta otetaan nyt ensin tuo kampi irti. Pölysuoja ensin tuosta päältä pois. Kokeillaan nyt tätä mukana tullutta ulosvetäjää, kun kerran semmonen on. Sitten lähtikö hanskat pistettä, jaksaa vääntää. Kuinka sitä nyt sitten? Tämä pitäisi tämän johdon varmaan lähteä tästä tonne akun suuntaan.
Kyllähän tämä muuten, mutta kun ei tuolla ole niitä lokosia, mihinkä noiden pykälien pitäisi mennä, niin tämä on ihan tässä tällainen irrallaan. Toki kun me se johto tuohon pistetään, niin ei se sieltä mihinkään lähde, koska kyllä tämä suht herkästi liikkuu. Tuo etäisyys tässä kyllä riittää, että vaikka tämä ei menekään niin syvälle kuin se on kuviteltu, niin toi poljin näkyy tuossa tuo merkki tuossa akselissa, niin ei ole ollut niin syvällä. Eli ei tämä polkimeen rupea ottaan kiinni, vaikka tämä ei ihan pohjaan menekään tämä ulkorengas. Eli me on tehtävämme tässä tehty, niin ei muuta kuin pistetään polin takaisin. Jaa, niin rasvaa voisi pistää tuohon kiilaan pikkasen. Ei jämähdä sitten. Semmoinen 35-50 Newtonmetriä on hyvä momentti tällä. Korkki kiinni. Sitten vielä viimeinen kokonaisuus ennen kuin päästään johtoja reitittämään ja Kohjajolle, niin on tämä akkutavaratilinnesysteemi, jotka on siis yhdysrakenteiset. Otetaan tämä akku pois, helpompi käsitelläkin, ja tämänhän voisi itse asiassa pistää vaikka lataukseen sillä välin. Tässä löytyy merkki A tästä telineestä ja tästä löytyy A samoin tästä, niin ne kuuluu samalle puolelle ja toiset sitten toiselle puolelle. Sitten vaan viritellään tämä häkkyrä tuohon hyvään asemaan. Tässä on kumminkin aika hyvät säätömahdollisuudet molemmissa päissä, niin eiköhän tämä tästä. Täytyy vielä katsoa sitten, kun pyörä on maassa, että onko se nyt suurin piirtein vaaterissa. Ja ei se ainakaan lokarien kannata ja muutenkin näyttää ihan kelvollisen näköiseltä. Sitten yhdistellään johdot. Tämän systeemin aivot on siis tuossa tuon akkukotelon etuosassa, johonka kaikki pitää kytkeä. Ja tässä on yksi tämmöinen, toisessa päässä on 5 liitintää ja toisessa päässä 1, eli tämä tulee sinne akun päähän ja nämä kaikki pyörän etuosassa olevat johdot kytketään sitten tähän värikoodausten mukaisesti. Ainoa, joka tulee eri kautta, on sitten toi anturi tuolta keskiöstä, jonka johto tulee suoraan tuonne kontrolleriin. Eikä riitä ihan tollasenaan, vaan siitä varten tänne ilmeisesti on pistetty tämmöinen yksi jatkojohto. Ja tämän kanssa se kyllä riittää. Eli nyt täytyy vähän tuota reititystä katsoa, että se tulisi fiksun näköisesti. Tämmöinen hartoa piuha siis tulee tohon kiinni, eli jos tämä tästä lähtisi satulaputkeen myöten ja tulisi sitten täältä keskiön alta, niin se voisi yhdistyä sitten tuohon vaihdevaijeriin ja tulla sitä pitkin tänne emäputken tienolle, missä se saadaan sitten kytkettyä noihin toisiin. Sitten vähän nippusiteitä avuksi, niin eikö se olisi tämän siinä? Laitan ne nyt tuohon nippuun siksi aikaa, että testataan edes, että kaikki pelaa, että jos niitä joutuu vielä aukoon. Sitten tämä meidän motorverkkikaapeli. Ei taida olla motorverkki, vaikka Saksasta tulikin. Eli tämä lähtee tällainen alakautta. Ilmeisesti sen takia, ettei vesi mene tuonne moottorin sisään tätä kaapelia pitkin. Ja toisaalta pitäisi jäädä sitten niin kuin tuohon ylös kääntymisvaraa haarukan liitokseen. Kun tämmöinenhän on vähän konstikas, jos esimerkiksi rengasta joutuu vaihtamaan, niin tätä kaapelia kun ei saa tuolta navasta irti, niin sun työskentely on aika rajoittunutta, niin jätetään tuohon tuommoinen siinäkin mielessä vähän työvaraa sitten vastaisuuden varalle.
maisemoin tuon keskianturinkin sähkömiehen teipillä, niin pysyy ainakin paikallaan ja ei se nyt ole saman näköinen. Jokohan toi meidän akku olisi sen verran latautunut, että päästäisiin kokeilemaan niin sanotut kylmät tyypit, että kaikki pelaa niin kuin pitääkin. Eli jännä hetki, mitä tapahtuu. Pistää virta päälle. Ei tuu virtaa. Pitääkö se olla sitten täältä akultakin? Sinne tuli ainakin valot. No niin, tuli tännekin. Sitten Assist 1. Lähdetään polkeen. Jee, etupyörä lähti liikkeelle. Sitten vaan. Aika nykäisemällä tulee noin avustustasot, mutta siis pelaa ja pysähtyykin. Mistäs sitten? Okei, valot tulee kun pitää pohjassa plussakytkintä. Okei, eli tässä miinuskytkimessä on siis myös tuo kävelyavustin. Toimiiko se nyt sitten täältäkin? Toimii, jos on jokin avustustaso valittavan. Mutta periaatteessa tämä peukukaasu nyt tässä konseptissa on siis ylimääräinen, koska se sama toiminta löytyy tuostakin. Mutta homma toimii. Tuon takatelineeseen saa vielä tämmöisen kuormansidontasysteemin, jos haluaa. Ja siellähän oli myöskin tämmöinen joku työkaluloukkuvaunu, minkä voi halutessaan laittaa tuohon kiinni. Mutta nyt mä laitan vielä tuohon taakse nastarenkaan, niin sitten lähdetään kokeilemaan. Kyllähän tää ihan hyvin tuupaa tai vetää paremminkin. On vähän niinku all wheel drive nyt. Mutta kyllähän tuo etuveto semmonen on, että vähän tuommoista lumenpöppöröä, niin sitten kun se avustus tulee päälle tai vaihtaa isompaa tasoa, niin se kyllä helposti nykäisee johonkin uraan, että tämmöisessä lumipöppöröissä tai liukkaalla niin voi olla vähän arvaamaton ainakin ennen kuin tottuu. Mutta sehän on nyt tietysti kaikkein tämmöisten ongelma muutenkin kuin jälkiasennettujen, kun ei niissäkään ole momenttianturia noissa polkemissa, niin se on vähän semmoista nykimistä. Kampikierroksen verran tulee jäljessä tavallaan tuo avustus päällä ja taas sitten kun lopettaa polkemisen, niin saman verran suunnilleen se vielä avustaa. Vääntöähän tässä oli muistaakseni 48 Nm, mutta ihan riittävä siis tämmöiseen ajoon. Ja tuo akuvaraus oli 13 amperituntia, 36 voltin vehje, niin se on sitä jotain vähän alta 500 wattituntia. Painopiste ei tässä muutoksessa kauheasti muuttunut pyörässä, kun kerran tuli molempiin päihin pyörää painoa. Punnittiin tän siis ennen ja jälkeen, tämä oli ensin 19, niin nyt tää painaa 24, eli 5 kiloa lisääntyi paino. Mutta tosiaan painopiste ei kauheasti muuttunut. Niin se on jäätänyt jo toikin puro. Mutta eihän tämä niin tuommoista kaupan tekosta vastaavan tekniikan toteutusta niin sinänsä yhtään häpeitä. Ainoa oikeastaan on nämä kaapeliasennukset, että kun ne on vähän tämmöiset pyykkinarumalliset, että niitäkin voisi tietysti vielä siistiä laittamalla johonkin tämmöiseen kierrekaapelisuojaan. Kyllä mä vähän näitä liittimien kosteussuojaustakin sillä epäilen niitä. Toki sanotaan, että ne on vesitiiviit, mutta varmuuden vuoksi voisi vaikka johonkin kutistesukkaan ne vielä lämmittää sisään, niin sitten se ainakin olisi varma. Ainoa semmoinen laatupoikkeama tässä oli, niin kun huomasin nyt kun lähdin ajeleen tänne päin, niin pistin akun tähän koteloon, niin tämä kotelo liikahti. Eli se ei ollut kunnolla kiinni tässä tavaratelineessä. Ne kaikki ruuvit oli löysällä, mutta kun mä ne kiristin, niin homma oli sillä hyvä. Hintahan täällä saat silloin semmoinen 500 €, että se voisi kukin itse miettiä, että onko se sen väärti, että sillä hinta saa perinteisestä pyörästä sähköisen. Jos sulle syntyy jotain kysymyksiä, niin kirjoittele tuohon videon kommentteihin. Kiitos kun katselit. Nähdään taas. Moi moi! Sellainen vinkki muuten vielä. Tuossa ohjekirjassa sanottiin, että
tämä olisi 26-tuumaiselle niin kuin oletuksena, jotenka sitä tuumakokoa vaihdetaan pitämällä näitä molempia nappeja pohjassa, niin päästään tämmöiseen asetustilaan, mutta 28 tässä oli kyllä jo valmiina.